Moro moro ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Kuten kuvasta näkyy, niin pyörän päällä taas ollaan. Mulla on lounasvehkeet tossa edessä ja lähdetään ihan maastotiedusteluun tonne etsimään reittiä Pallaksen suuntaan tästä Olokselta. Olostunturi näkyy tuossa edessä. Elikkä hiekkatierallia tulossa ja katsotaan joku kiva lounaspaikka ja katsotaan, että löydetäänkö reitti Pallaksen suuntaan. Ja sitten käännetään hiekkatien. Tässä kohtaa sanon näistä Lapin sääennusteista. Tosiaan aamulla tuossa katoin, että ei tässä mitään, että kello 16 asti. Ihan hyvää keliä. Voi lähteä rauhassa vähän pitemmälle pyörälenkille. Raekuuroon sitten tähän onnistuin tulemaan. Maisemat kyllä on hyviä. Sinänsä tässä nyt ei mitään. Ei se Raekuurokin taisi mennä ohitte. Mut sen verran, että vähän kastui, niin kerkesi tossa satamaan. Pyörä olisi tällä kertaa tämä retkipyörä, mikä silloin Pihlajaverillä koeajettiinkin. Piti toi laukku tuohon sitoa vähän paremmin kiinni. Kostautui heti, kun ei sitä laittanut kerralla kunnolla. Niin kuin mulla näillä reissulla on tapana, niin pitää aina toi pyörä sitoa kahteen kertaan. Ensiksi kotona jotenkin ja sitten kunnolla täällä mettässä. Kai ne tavarat tuolla kuivapussissa hakee sen verran paikkaansa, että löystyy noi remmit sitten tossa. Kyllä ne kirjalla oli lähtis. No, ei aina tässä häiritä. Nyt se pitäisi olla kiinni. En muuta kuin on the road. Lakkashan se räntäsadekki. Maisemat on kyllä hienot täällä. Lähdettiin siitä siis Oloksen kohtaa tänne. Alos jäi sen ison tien oikealle puolelle. Lähdettiin tänne vasemmalle hiekkateille. Ja tarkoituksena olisi lähinnä niin kuin käydä tiedustelemassa reittiä tuonne Pallakselle. Tänään nyt ei mennä ihan Pallakselle asti ehkä. Ehkä riippuu nyt vähän toki tuosta räntäsateestakin, että mitä nyt tässä tapahtuu. Keli on muuten ihan kylmähän täällä on. Täällä on joku +3 ja tuulee jäämereltä, niin tuntuu ihan kylmältä hommalta. Ei siinä mitään, mutta vaatteita on sitä varten päällä, että pärjätään tää reissu. Mä oon nyt vähän kartassa katsonut, että täältä reitti kyllä menee, mutta yhtään en tiedä, mitä täällä tulee vastaan. Että tää tulee mulle ja teillekin yllätykseen tää homma sitten. Mut katsotaan, mitä löytyy. Kuten saattaa nähdä tuossa sivulla, niin märkää on metissä vieläkin. Lumet on kyllä lähtenyt, että kohta pääsee varmaan jalan sitten tuonne kanssa liikkumaan. Sitten ollaankin vähän pienemmällä tiellä. Tultiin tänne metsän suojaan, niin vähän toi tuulikin laantui. Ei enää ihan niin puhallu. Kylmästi. Katsotaas, tosta taitaa päästä tonne rantaan asti. Se tuo jonkun mökkitie sitten. Näyttäis olevan mökkitie. Viitti toisten mökkien pihoihin mennä kuitenkin. Saas nähdä, kuinka äijän käy. Vähän menee pienenlaiseksi tämä tie nytten, mutta seikkailumieltä vähän mukaan. On täällä joku mönkiällä mennyt, että tää nyt kovin paha voisi olla. Vähän vaihtui pienemmäksi nyt tää reitti, mutta se nyt ei meitä haittaa yhtään. Toi on ihan maastokelpoinen toi pyörä. Tässä järvenrannassa mukavasti saanut nähdä, että kuinka märkää sitten tullut edespäin. Mutta eiköhän me selvitetä. Mä vähän katon tossa karttaa ja jatketaan matkaa. Tunti on nyt vasta ajettu, ettei tässä nyt vielä ole tauonkaan paikka. Katsotaan vähän, että vihkäpäin me tästä joudutaan. Itse on hienon näköistä tuonne järvelle. Valitettavasti tässä on kauhea pusikko edes, että mä en kerran tuskin saan kameran. Jonkinlainen kelekaura lähti tuosta tien päästä. Oli niin hyvän näköistä, että oli pakko lähteä katsoa, että mitä täällä on. Tuli tuolta ylempää joku puro ja siellähän sitten piti sukeltaa. Aha, mitäs täällä nyt tuo?
Hienoa kyllä katsella näitä uusia mestaita. Aivan täysin uusia paikkoja Itälinnä. Varaan sinne Olokselle takaisin toi tie. Mennään me tonne. Katsotaan vähän, että toi näyttää aika paljon houkuttelevammalta kuin tuo. Katsotaan sitten lopussa, että kaduttaako päätös. Sitä pienempää reittiä ei kauaa kestänyt. Puolen kilometriä varmaan. Oli se vähän määrikä, mutta ei se mitään haittaa. Tämä tie nyt pitäisi sitten jatkua kohti Pallasta. Ainakin jonkun aikaa. Meidän pitäisi vaihtaa jossain kohtaa tossa takaisin kelekkareitille. Katoin tuossa kartasta, niin siinä on kyllä aika märän näköinen kohta, mutta siellä on laavu. Varmaan kilometristä reittiä. Jos otetaan se vaikka kohteeksi nyt, kokeiltaan sitten kuinka meidän siinä käy. On niinku tervassa menistä on niin pehmeä tää pohja. Kohtuullisen raskasta ajaa, kun tää uppoo tää pyörä jonkun puoli senttiä sentin tähän tiehen. Justiin routa vissiin lähtenyt, niin ei oo väliä onko ylä- vai alamäki, niin tuntuu justiin samalta. Kohtuullisen hienot maisemat tossa vieressä. Se on niinku sanottava tässä kohtaa. Oiskohan jo viimeinen lasku. Vähän jännittää tossa aika. Melkoinen suo on tossa välissä, että vähän jännittää, että kuinka käy. Olis kyllä mukava istua pitkästä aikaa vähän laavulla ja maisemat on varmaan Pallaksen suuntaan. Epäilisin. Huhhuh. Tarkeni. Vaikka kylmä aamulla olikin. GoPro taas jumi. Moi terve. Märkää on, mutta on tässä vielä toiveita. Joo, näyttihän se hyvältä alkuun. Ei mennä laavulle. Se olisi tuon suon takana tossa, mutta olisiko tästä 200 metriä, mutta ei tullut uikkarit mukaan. Aivan turhaa edes yrittää. Mä en tässä nyt on pyörinyt hetken aikaa. Täytyy sanoa, että ei mitään asiaa valitettavasti. Mutta sinänsä positiivista on, että kuivahtaa vähän, niin todennäköisesti tänne voisi joskus päästäkin. Ja toinen positiivinen asia, niin aurinko rupesi paistaa. Oikein lämmittää mukavasti. On nää mun touhut kanssa välillä vähän tällaisia. Tässä varmaan joskus ottaa pikkuisen selvääkin. No ei nää. Seikkailuhenki. Palataan, evittin laittaa eväspaikkaa tähän näin, niin palataan pikkusen tonne ylöspäin. Ja sitten olisi evästauko. Joo, eiköhän se on meidän eväspaikka. Suurin piirtein tässä on mukavat suonäkymät tonne ja aurinko paistaa ja lämmittää mukavasti ja kohtuullisen kuivakin paikka löytyy nyt sitten tästä matkan varrella. Vähän jäi harmittaa toi, mutta tänne palataan vielä. Sitten voitais katsoa tossa yksi vinkki, jos pyörällä lähette johonkin. Niin. Mäkin siirron tämän säkin silleen, kun lähdin aamulla, että kaksi hemmiä tulee tästä ylitte, niin se ei ollut hyvä juttu. Olisi se nyt pitänyt muistaa. Sen verran tälläkin pyörällä jo ajellut näitä reissuja. Aina silleen, että yksi menee näin ylitte ja toinen menee näin poikittain ylitte, niin sillä lailla saa tavara pysymään mukana. Ei muuta kuin evästauolla. Ja tänään meillä testissä tämmönen pasta bolognese outdoor meal. Katsotaan nyt, että minkälainen fiilis tästä tulee. Uusi juttu itselle, mutta katsotaan. Nämä voi olla ihan jees. Ja tällaisissa olosuhteissa niin lämmin ruoka maistuu joka tapauksessa.
iso kuppi vahvaa kahvia. Mukava tällaisen parin tunnin pyöräilyn jälkeen. Toi tosiaan oli toi eväspussi, tommonen retkiruoka, sekoita vai vesi. Kesemmällä voidaan sitten katsoa, mulla on pari juttua mielessä, mitä pitää kokeilla retkeilyolosuhteissa kokata. Nyt on puitteita sellaiseen hommaan, että viittiin vähän panostaa siihen ruokapuoleenkin enemmän. Testireissu nyt, että mitä kaikkea pitää olla mukana, niin pitää tehdä tässä lähiaikoina. Mutta katsotaan niitä asioita sitten vähän myöhemmässä vaiheessa, sitten kun noin loput lumekki on tosta lähtenyt. No niin, ja siinä oli sevät syötynä sitten energiaa, sen 500 kaloria tuosta pussista sai. Huomasin vaan, että se oli mennyt pari kuukautta sitten vanhaksi, että toivottavasti nyt ei ihan hirveitä vaikutuksia. Sitten on, ei siinä maus mitään vikaa ollut, lähinnä se oli kyllä mautonta omaan makuun, mutta se saattaa olla, että mukana olevista mausteista paras potku ei lähtenyt. Mutta ei siinä. Eväät, ne on naamaris ainakin ja ateria oli hyvä silleensä, että se oli justiin soppelin kokonen ja tommonen mukava täällä syödä. Pro-tason vinkki muuten, no onko se nyt pro-taso, no tällaisia ensimmäisiä retkiä, niin aina jotakin jää sitten, niin roskapussi on mukava olla mukana, että tuossa on kuitenkin aina vähän tullut jotakin sotkua tuohon. Tippuu jotakin tuon ruokapussin päälle, niin se on mukava sitten laittaa tuonne kassiin. Mä nyt sain tuohon remmen alle sen kiinni, ei siinä mitään. Mä sitten tännekään voi jättää, niin mut. Ettei sotkentuisi ihan kaikki tavarat, niin laitoin sen tuohon ulkopuolelle sitten. Tuohon taukopaikalle luonnollisesti, niin ei mitään jätetä. Ja tosiaan, jos tätä kautta pallakselle haluaa, niin kesä saa kyllä tulla ennemmin, että kuten kuvasta näkyy, niin se oli kohtuullisen märkää se jatko tästä eteenpäin, mutta tosta se reitti sinne. Se menee mun mielestä sinne Torassiepin seutuville, jos mä nyt oikein sitä kartasta sitä suunnittelin. Mutta nyt voitais tosiaan niin ottaa ja jatkaa matkaa. Aina vaan niitä rakeita meinaa vähän tulla, mutta ei anneta se häiritä. Tässä ehkä näette hyvin. Tai sitten, että pyörä menee vähän syvällä tuolla. Pellis. Nytkin on alamäki ja täystyö mennä eteenpäin. Ei kauas päästy, kun räkkuri taas yllätti, niin tuli vähän tähän metsän suojaan. Ei ihan läpimäräksi tulisi. On tästä varmaan se parikymmentä vielä kotia kuitenkin. Ja vastatuuli, niin kuin paluumatkalla aina. Pisti vähän puuskuttamaan. Mä hiettelin, että onko tuo tie oikeasti nuompehmonen, miltä se näytti, mutta tultiin aika paljon ylöspäin. Ei se sinänsä ihme ole, että korkeuseroja tuntuu tällä reitillä olevan. Mä odotan, että tuo pahin kuuro menee ohitte, niin jatketaan sitten matkaa. Vaihdettiin tämmöselle vähän enemmän kunnossa pidetylle tielle ja edessä siellä rupeekin olos jo siintää. Alamme pikkuhiljaa siis lähestymään kulta-aarretta. Eli kotia. Kotihan on siellä missä kissakin on, vai miten se sanonta meni. Nyt tää tie muuttui kyllä sellainen, että ei painu enää yhtään, että täällä on roudat sulanut ja vedet häipynyt jo. Helpottu huomattavasti tämä ajaminen. Tällä reissulla GoPro, nyt oli uudet asetukset.
jännä nähdä, onko yhtään paremmat. Nämä on testijuttuja kaikki nämä tällaiset. Miten se voi olla mahdollista, että kun kotimatka alkaa, niin aina on vastatuut? Sanokaapa se. Vaihteeksi vähän alamäkiäkin? On kyllä noustukin. Tai ainakin jo tuntuu siltä, kun tuossa mutavelli tuossa ajan. Tultiinkin tähän ison tien laitaan jo. Olos on suoraan edessä. Tänne kyllä saa nousta tuolta alhaalta, mutta oli muuten varmaan Olosjärvi, jonka rannassa oltiinkin siinä yhdessä välissä. Ehkä. Nää on nää mun seikkailut sellaisia, että kun ei mistään ota etukäteen selvä. Eikö ne selviä siellä sitten paikalla. Nähdään. Tää on riski. Elikkä latuvohojaa tohon Olokselle toukokuun lopussa. Viikko sitten Ylläksellä vielä hiihdettiin, että se pitää muistaa tässä. Saa nähdä, kun väijän käy. No, matka on jo pitkä periaatteessa. No en tiiä, voi tulla aika pitkäksi. Lämää väliin sen mietin, mitä järkeä tässä on. Tuossa menee, olisiko tuosta nyt 150 metriä. Asfalttitie alamäki kohti Muoniota. Ja mä oon täällä. Ja mä aivan hyvin kyllä tiesin, että mikä tää tilanne on. No ei se mitään. Tulo on hyvää reeniä jalolle. Mutta näihin pettymyksiin lopetetaan tämä video ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Se on moro.